on teille kaikille. Ja jos minua huvittaa, lähde merelle tai viidakkoon seikkailemaan. Taidat olla oikeassa. Shakkimatsi olisi nyt paikallaan. Kukahan se on? Kello on jo paljon. Mutta suurin osa rahoista menee kanavien rakentamiseen kuivuudesta kärsivään maahan. Olet tosiaan pipi päästäsi. Enkorppi, minusta tuntuu, että olet käsittänyt jotain ihan kokonaan väärin. Mitä ihmettä aiot tehdä minulle, Korppi? Korppi, terve, terve. Hei. Vau, upeat meinaa viiksesi. Täällä on sattunut jänniä sinä aikana, kun sinä olet ollut tuolla ulkomailla. Enkä minä uida. Siinä lajissa sinä taas olet ihan haka, Alfred. Mikset sinä sitten osallistu, Korppi? Mitäs sinä haluat, Liero? Onko sinulla tietoja hänestä mitään? Arvasinhan minä. Taas se Joonas myöhästyy tapaamisestamme. Täällä ollaan, Joonas. Tämän puun alla meidän piti tavata. Ole pipi päästäsi. Tarkkaa aikaa ei tiedetä, mutta sen perustamisesta on ainakin 1500 vuotta. Ja keskiajalla sillä oli autonominen asema. Hemmetti, tietokoneista on pelkkää haittaa! Hiljaa! Älkää puhuko minulle tietokoneista enää sanakaan! Anteeksi, Alfred! Kaikki on minun syytäni. Minun takiani olet tyrmässä. Mitä minä nyt teen? Miten sinä voit, Alfred? Kultaliipas, kultaliipas, kultaliipas. Terve, Korppi. Täs mikä sattuma. Tuletko sinäkin koneeseen? Hei, Alfred! Pitkä aikaa. Olen ollut vähän ulkomailla. Pipi? Aion omistaa loppuelämäni sille, että oikeus tässä maassa toteutuisi. Mitä oikeus siis on? Oikeus on sitä, että kaikki tämän maan kansalaiset elävät onnellisina, onnellisina! Tarkoittakaa me kaikki, jotka nauttivat etuoikeuksia. Sanon teille suoraan, että maamme ei tarvitse kuningasta. Antakaa tukenne kansalliselle korttipuolueelle ja puolueen puheenjohtajalle! Ankka ja Korppi herkullista. Vallan vesikihoa kielelle. Taidanpa ottaa ankan alkupaloiksi. Kissan jälkiä vaikuttavat tuoreilta. Oletko sinä ainoa matkustaja tässä osastossa? Meilläpä oli onnea. Voitte tulla esiin! Kaikki on hyvin! Minä ja perheeni tulemme Etelä-Atriikin valtiosta. Nimeni on Kvavanna. Minä kun luulin, että tuo pajun. Niin minä kun nukuin pommiin. Tietysti. Mukava nähdä pitkästä aikaa. Kaikki on niin kaunista. Joka kevät tuntuu, että tänä vuonna tapahtuu varmasti jotain ihanaa. Laite on kunnossa taas. Se kääntää yhdestä kielestä toiseen kieleen ja päinvastoin. Kiitoksia, paljon kiitoksia. Pääsemme lopultakin puhumaan valaiden kanssa. Käyhän se. Voimme samalla tarkistaa, että kaikki toimii niin kuin pitääkin. Kun tässä on ollut kaikenlaisia korjauksia. Mitä? Mitä te sanoitte? Sehän on törkeä. Tekniikka kehittyy päivä päivältä ja samaa tahtia kehittyvät tietokoneet. Kismalleen, Liero Lonkero. En saa Petteriä käsini mistään. En tiedä, ehkä laite on hajonnut. Olemme saaneet tietoomme, että merikissa on asennettu huippumoderni sonarijärjestelmä. Te kaikki saatte kunnian osallistua kilpaan, yhtä ainoata kelmotonta lukuun ottamatta. Aionkin juuri puhua siitä. Alfred Jodokus Kvakia on syytä epäillä varpusmaan lähettämäksi vakoojaksi. Niin, Alfred kiistää kaikki syytökset, mutta minä aion vielä panna hänet kovaan kuulusteluun. Se luihuankka on taatusti niiden tänne lähettämä vakooja. Minä löysin sen vehkeen Alfredin hallusta.
Missä pirussa paikallinen agentti on? Sinäkö olet lonkero? Onko hänet pidätetty? Varpusmaassa valmistetut tekniset laitteet eivät koskaan reistaille. Kilpailun on enää 5 päivää. Laivamme on jo merisatamassa. Niin, siltä näyttää. Tihutyöt niillä on varmasti mielessä. No, ne tietävät, että me yritämme epätoivoisesti voittaa tämän vuotisen kilpailun. Silloin on helppo arvata, että meillä on jokin varma valtti käsissämme. Anteeksi, hyvät herrat. Tahtooko Korppi ryhtyä kuninkaaksi? Tämä ei ole reilua. Korppi voi ryhtyä kuninkaaksi, mutta minä en voi ryhtyä Korpiksi. Kuten voitte itsekin havaita, tilanne on nyt äärimmäisen epäsuotuisa. Tämä Korppi-niminen henkilö on paljon suositumpi kuin te. On tehtävä jotain ennen kuin on liian myöhäistä. Lasten leikkiä vai? Anteeksi vain, herra ministeri. Oletteko nähnyt Korpin kansaa kiihottamassa? Jos olisitte nähnyt, ette puhuisi noin, hyvä herra. Mitenköhän pitkälle itään tässä oikein pitää mennä? Hei, kutsuiko joku? Minä en näe ketään. Sinäkö olet minun yhteyteni? Ja sinäkö myös? Ja sinä? Oletko sinä meidän agentti? Jaha, sillä lailla. Sepä on mielenkiintoista. Onko äärekamio kaukana? Eihän täällä ole vartioitakaan. Kovin varomatonta. Hei Alfred, minä olen Tom. Isompana minäkin liityn taistelijoihin. On hauska tavata. Tuhannet kiitokset, Alfred. Olet kiltti. Hei, huomenta! Minä ajattelin tulla auttamaan teitä. Tuli roihua takassa. Ja sen edessä istutaan ja luetaan kirjaa. Kas Alfred, enpä olisi uskonut näkeväni sinua kirjakaupassa. Hei vaan, Iris. Sinäkö se houkuttelit Alfredin tänne? Maurihan se siinä. Miten voit? Jonas, kaunis nimi. Oikein hauska tavata. Oi oi, olet tosiaankin ystävällinen, Alfred. Pidähän kiirettä, kultaseni. Niinkö? Tervetuloa. Millainen säätila tänään on? Toivottavasti paras mahdollinen. Tuot minulle kukkasia. Ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun menimme naimisiin. 5 vuotta. Ai niin, tosiaan. Silloin sain kukkasia. Miksi minä saan niitä tänään? Tämän kaupungin ei pitänyt alun perin kuulua maailmankiertueeseen. Syy suunnitelmieni muutoksiin on tämä kirje tässä, jonka sain eräältä vesimaassa asuvalta ihailijaltani. Tässä lukee, Michael, miksi et esiinny vesimaassa tällä kiertueellasi? Täällä asuu tuhansia ihailijoitasi ja minä olen yksi heistä. Tiedän varsin hyvin, että olet kiireinen, mutta pyydän silti, että pitäisit yhden ylimääräisen konsertin. Mikä sinulle tuli? Sinä olet ihan kaltea. Sopimaan aikatauluusi. Minulla itselläni ei ollut erityistä syytä jättää vesimaata pois kiertuestani. Ja olenkin nyt iloinen, että sain esiintyä näin ihastuttavalle yleisölle.